Mä oon siis kävelemässä mun kaverille. Niin. Tossa se on. Kato sun filtteriä. Miksi sä näytät tuolta? Mikä oli toi? Niin. Kato mua siinä kaverissa. Mä oon siis koulussa. Me tultiin äsken koulusta ja oli ihan kuuma. Meillä oli 2 koulu, niin mä oon nyt siis menossa mun kaverille tulee. Tämä nimi on Neela. Ja se on näkynyt mun videoilla. Ja se niin oli siinä videossa siinä yhdessä Zoomerang-videossa. Niin se on näkynyt videoilla ja tule Neela. Mitä? Mikä sua vaivaa? Ja Mä tiedän mikä mua vaivaa. me ehkä kuvataan videoita sitten Neelalla. Joo, ehkä. Kato. I don't wanna go to school. What's 6 times 3? 18. Okei, mitä?